Farid iskit nyt voittomaalin nyt FC Tallinnan verkkoon. 1-0 siis päättyi täällä Mukkulassa. Millainen matsi sun mielestä oli? Ja, ihan hyvä matsi nyt. Oli aika kova vastustaja. Ja ihan hyvin pärjätti ja se maalikin tuli sieltä. Niin mitä sä oikein sanoisit siitä Byyristä? No Kalle tuli sieltä laidasta hyvin keskellä ja pelasi niinku takaa pistoon, niin mä pistin vaan sisään. Ja hieno tai hyvä pallo Kalle, niin oli pakko tehdä sieltä. Näytetään tänään aika aktiiviset tuolla kentällä. Paikkoja oli vähän useampaakin maaliin. Mitä oikein sanoisit tästä omasta pelistä? No kyllä mulla oli aika monta paikkaa tehdä maaliin, mutta kyllä pitää, en mä tiedä, olisi pitänyt kyllä tehdä. No mitä sanoisit nyt FC Lahden talvesta tähän mennessä? No meillä on ollut aika hyvät treenit ja kyllä me tästä vielä parempi niin kuin saadaan teidänkin. Joo, sä oot paljon vaan talvella saanut vastuuta nyt tuolla hyökkäyksessä. Miten sä oikein sanoisit, millaisia odotuksia sä oot laittanut itsellesi tulevaa kautta ajatellen? No, mä odotan ensin, että mä saisin peliaika kaudella sarjassa. Sitten aika monta maalia, kyllä mä haluan tehdä niin tänä vuonna. Niin, maalit tulee sitten peliajan myötä. Ja mitäs nyt sitten, tuossa on vielä Suomen Cup jäljellä ja ensi viikolla Mikkeliin, millaisia asetella sinne? Joo, no ensi viikolla mä en oo mukana, kun mulla on maajoukkue leiri. Pitäis kyllä mennä voittaa. Pakko voittaa nyt. Niin, tosissaan sut valittiin nyt alle 19-vuotiaiden maajoukkueeseen. Millaisen mielin sä oikein lähdet edustamaan sitten Suomea? No, ihan hyvällä mielellä. Kyllä mä halusin niinku pelaa niinku Suomella. Ja mä odotin sitä pitkään, että mä pääsisin maajoukkueeseen. Nyt sen onnistuu. Ois yksi haave sit saada siellä niin minuutteja alle. Kyllä, joo.